Sä oot ollut mukana Jypin menestysvuosina ihan tuolta vuodesta 2008 lähtien. Mitkä asiat sun mielestä on nostanut jyväskyläläiskiekkoilun Suomen huipulle? No totta kai hyvää jääkiekkojoukkueeseen mun mielestä kuuluu aina, että pitää olla hyviä yksilöitä sitten. Että mun mielestä meillä on ollut hyviä pelaajia jokaisena vuotena. Ja kyllä mun mielestä isoin ero niin kuin aikaisempiin joukkueisiin, missä itse on tullut pelattua, niin on ollut kyllä semmoinen joukkuehenki, vaikka se aika kliseinen onkin, mutta täällä on oikeasti ollut hyvä niin kuin pelaajan olla kopissa. Että siellä on ollut se parikymmentä jätkää aina tavallaan niin kuin tukemassa sua on hyvinä ja huonoina päivinä. Että mun mielestä se on ollut semmoinen iso juttu meille ja ollaan pystytty aika hyvin pitämään siitä kiinni. Et toki vaihtuvuus on ollut loppujen lopuksi aika pieni kuitenkin mestaruuksienkin aikana tässä näin. Että tietyt pelaajat on säilynyt koko tämän matkan ajan ja uusia jätkiä tullut sisään, niin ne on tavallaan otettu siihen mukaan ja opetettu talon tavoille ja ollaan sitä kautta saatu pidettyä se joukkuehenki niin hyvänä kuin se tänäkin päivänä on. JYP-puolustus on jo vuosia ajan ollut yksi sarjan kovimmista. Mitkä on sun mielestä tähän kaikista oleellisimmat syyt? No, meille on hankittu semmoisia tyyppejä, ketkä on niinku joukkuepelaajia ja meillä on ollut niin kuin isossa arvossa puolustaminen niin kuin koko joukkueen sisällä, että sitä ollaan arvostettu. Ja jos siitä ollaan tavallaan, niin kuin, miten nyt voisi sanoa, lipsuttu siitä puolustamisesta, niin siitä on kyllä aina tullut välitöntä palautetta sekä valmennusjohdolta että muilta pelaajilta. Että mun mielestä se on, meillä on ollut hyviä puolustajia, mutta me ollaan mun mielestä niin kuin viisikkopuolustuksessa oltu kanssa tosi hyviä, että hyökkäjät on auttanut meitä. Ja ehkä sitä kautta on pakitkin saanut vähän omaa gloriaa, mutta se on ollut meille kunnia-asia. Mä luulen, että se on pitkälti sitä ollut. Sä oot profiloitunut tämmöisenä hyvin vahvana maaliedustuspelaajana. Mistä tämmöinen sun pelityyli niin kuin juontaa juurensa? No, pelityyli se vähän, miten nyt jokainen haluaa lokeroida pelaajia. Että jonkun aikaa kun pelannut jääkiekkoa, niin sieltä taustahistoriassa katsot, niin riippuu aina vähän mikä rooli on ollut, niin kyllä niin kuin tulostakin on saatu aikoinaan aikaiseksi erilaisessa roolissa. Et se on täällä tavallaan ollut semmoinen JYPissäni ollut viime vuodet tai ollut vuodet semmoisia, että se on rooli ollut, että se on ollut enemmän alivoimapelaamista ja 5-5 pelaamista. Ja kyllähän se nyt tavallaan niinku kuuluu mun mielestä puolustajan tehtäviin, ettei siihen oman joukkueen maalivahdin eteen tulla hyppimään. Että pidetään se alue sellaisena rauhallisena. Sulla on tiettävästi JYPin kovin lämäri. Kuinka paljon sitä tulee yhä harjoiteltua? No ei sitä ehkä paikat enää kestä niin kovaa harjoittelua kuin joskus nuorempana, mutta kyllä sitä edelleen tulee lähestulkoon päivittäin vähän treenattua. Että pikkupoista asti harjoitellut sitä, niin rutiineista on vaikea päästä irti. Että se on vaan semmoinen pieni tapa, ei niin montaa tarvitse päivässä ampua, että pysyy semmoinen hyvä tatsi. Mutta välillä vähän enemmän ja joinakin päivinä vähän vähemmän, mutta kyllä se päivittäistä. Kuka on sun mielestä liiga inhottavia vastustajia? Saaks nimetä omasta joukkueesta? No. No kyllä mä sanoisin, että ei mulla oikeastaan mitään inhottavia ole. Mulla on muutama kaveri, mä en nimistä halua sanoa kenenkään, me ei tule kyllä jäällä yhtään toimeen. Ja yksi pelaa Jokerin joukkueessa. Mutta kyllä mä sanoin, että kaikkien aikojen inhottavin pelaaja harjoituksissa on ainakin ollut Filip Riska, että sitä kaveria ei voinut sietää missään treenissä. Ja sitten kun siihen yhdisti vielä Lahden Miika ja Sipiläisen Olliin, niin se oli kauhean kenttä, ketä vastaan ikinä on pelannut treeneissä. Kuka oli sun suosikkipelaaja nuoruusvuosina? No, mulla oli, mä itse ollaan tuolta Rajamäeltä kotoisin Nurmijärven vierestä, niin käytiin silloin nuoruudessa paljon katsoa Jokereiden pelejä 90-luvun alussa ja puoleen väliin asti. Ja kyllä niin kuin Janetski oli semmoinen, että se jotenkin hurmasi sillä. Se oli vaan parhaimpina päivinä, niin mun mielestä aivan loistava pelaaja. Että se oli niin kuin, vieläkin niin kyllä se niin kuin mulle on semmoinen, mitä niin kuin tuli nuorempana ihailtua. Että toki pelaajatyyppinä ollaan vähän erilaisia, mutta se oli semmoinen pelaaja, niin kuin siitä näki heti ekasta vaihdosta, että onko peli päällä vai ei. Ja sitten kun oli peli päällä, niin kyllä se oli niin kuin jotakin ihan uskomatonta. Mitkä sun henkilökohtaiset tavoitteet on tälle kaudelle? No,
pitäisi yrittää tavalla tai toisella pysyä ehjänä. Että haasteellista, mutta koitetaan pysyä. Että se on niin kuin lähinnä se joka kausi, että jos pysyy ehjänä, niin tulostakin tulee.